Moi, minun nimi on Pasi. Tiesitkö, että Suomessa 1 miljoona altistuu työssään erilaisille haitta-aineille, kuten kemikaaleille, ja minun työ on ylläpitää ja auttaa yrityksiä, että kemikaaliturvallisuus pysyy korkealla tasolla. Muun muassa olen vastannut säiliöpesulaitoksen yli 400 pestävän kemikaalituotteen käyttöturvallisuustiedotekannasta ja oikeasta suojaimista ja työmenetelmistä. Haluatko sinä konsultin vai asiantuntijatekijän? En vain neuvo, mitä sinun pitäisi tehdä, vaan olen auttamassa ja ylläpitämässä, että kemikaaliluettelo löytyy ja käyttöturvallisuustiedotteet ja ne on ajan tasalla ja työntekijöiden saatavilla, kuten laissa on määriteltykin. Ja yhdessä pidetään sitten kemikaaliturvallisuus hyvällä tasolla. Soita, laita mailia, pidetään yhteyttä. Kiitos.